Tämä video itse asiassa, se piti kertoa meidän Ruotsin reissusta, kun me haetaan sieltä meidän Audi S1 Plan B. Se on sen nimi. Ja itse asiassa me haettiin se. Ja siitä on tehty video. Sitten tehdään Next Level video, ainakin tuon videokuvaajan mukaan. Me haetaan ja tehdään siihen vielä lisää matskua itse autosta. Ja tehdään siitä vielä kovempi tasoinen. Se vaatii enemmän efforttia ja enemmän aikaa vielä. Joten se on tulossa. Katsotaan tuleeko seuraavaksi vai ei. Mutta tänään mä käyn autotapahtumassa. Ja missään tapahtumassa en ole käynyt pitkään aikaan, eikä ole käynyt kyllä kukaan muukaan. Nyt on ollut pari vuotta sellaista aikaa, niin kuin kaikki tietää, koronarajoitukset ja kaikki muut, niin nyt on ollut vähän niin ja näin. Niin sitä suuremmalla innolla nyt on lähössä. Ja autoksi valitsin tämän taustalla olevan Cafe Racer Abarthin. Ja se valmistui itse asiassa ihan samoihin aikoihin kuin valmistui koronakin. Ja siitä syystä niin tätä ei ole tullut käytettyä, mutta nyt kiva lähteä sillä. Ja tästä samasta autosta tehdään esittelyvideo vähän myöhemmin, missä käydään läpi tasan ja tarkkaan, että mitä mä oon sille tehnyt, mikä lopputuloksen niin kuin suunnitelma oli ja miten siihen päästiin. Mut nyt hei, seuraavaksi mä ajelen kohti Lohjaa ja siellä MLVn kaverit on keittänyt sopan ja sen jälkeen niin syödään pizzaa Turussa, jossa CDLCn kundit näyttää, että mitä Turussa tapahtuu. Käytiin tässä Tikkurilassa hakemassa vähän polttoainetta. Tää on siitä hassu, että vaikka bensa maksaa tänä päivänä aika paljon, en kattonut mitä se itse asiassa tuossa se lukee. 2,33 litralta, niin tää auto kuluttaa ensinnäkin vaan joku 7-8 litraa sadalla. Painonsuhde aika paljon, mutta tällä hetkellä niin lähimaksun 50 riitti täyttää melkein tankki. Tässä 40 litran tankki tässä onnettomassa Fiatissa. Pirun hauskaa ajaa, siitä huolimatta. Teoreettinen, en ole penkittänyt tätä, mutta 250 heppaa suunnilleen. Ja paljon tämä nyt painaakaan, tätä on kevennetty ehkä noin 20 kiloa, ei kun enemmänkin. Noin penkit, vakiopenkit on yllättävän painavat. Nyt nämä tilletit, mitkä tässä on, niin painaa vaan mitä 4 jotain kiloa kappale. Eli siinä jo säästetään melkein, ne oli yli 25 kiloa, ne, niin me säästetään siinä jo saankeli 40 kiloa. Se on niin kuin näissä piireissä aika paljon, eli tää, kyllä tää alle tonnin painaa tää auto nyt tässä setupissa ja se tekee tämän siis hauskaksi. Tää meidän vanhoja videoita, niin siellä oli jotenkin ihan eri meno kuin... Ja niin, tuli. Oli jotain muuttunut tuli. Vuosien varrella. Tuli. Otatko vilkuttaa? Niin Salminen, miltä nyt tuntuu, kun ollaan pitkästä aikaa tapahtumassa? Hyvältä, erittäin hyvältä. Vihdoin viime, oli koska, jotain tapahtunut. Koska ollaan odotettu. Mitkä kyllä. Sun odotukset itse asiassa oli? Se, että jengi on paljon ja niinhän se näkyy olevan paljon. No niin, no. Vielä enemmän kuin mä kuvittelin. Joo, mä tiesin, että nyt on paljon jengiä, mutta siis... Tää edelleen, me tultiin tosiaan vähän ennen joku varttia vailla suunnilleen ja oli silloin jo täys. Ei läheskään kaikki pääse paikalle. Se on oltava. No niin, ollaan käyty Lohjalla ja hatunnoston paikka MLVn porukalle taas kerran. Ne on saanut tosi paljon ihmisiä liikenteeseen. Siellä oli superhyvä buuki. Paljon porukkaa, paljon makeita. Uusia bildejä. Nyt istutaan autossa ja itse asiassa ollaan ihan jo kohta Turkusessa ja menossa CDLCn tapahtumaan. Ja mua kiinnostaa tosi kovasti. Niillä on hyvä buuki. Mä tykkään, miten ne markkinoi, miten ne tekee kaikki asiat CDLCssä. Ja niiden headquartersissa en ole koskaan käynytkään ja tää on ensimmäinen kerta. Siitäkin syystä makea mennä Turkuun. Alright,
Me ollaan siis täällä nyt headquartersissa. Saakeli, mikä päivä on ollut. On ollut aika kova. Mikä on fiilis? Mikä on fiilis? Väsynyt, mutta onnellinen. Joo, sanotaan, että niin kuin nyt tuli, kun kysyit, niin ekat kylmän väreet tähän päivään. Yes. Tosi jees, Joo. Tässä on Antti ja Niko, ja nämä on Suomen kovimmat niin kuin skenen rakentajat. Ja ne on siis tehnyt tätä nyt yli 10 vuotta. Kova meri, pitkä. Ne on tehty niin kuin napsun vajaa 10 vuotta kaksi. Ja tämähän on niin kuin 2008 syntynyt tämä homma. Niin. Alkuperäinen NPS-yhteisö, josta muodostui myöhemmin CDLC, joka on siis lyhennys Creme de la Creme Communitystä, nykyisimmin tutumiseen ja DLC. Ja sitten mitä me tehdään, pyöritetään somea, järketään tapahtumia, jossa tuodaan harrastajia yhteen. Ja sitten on vähän meidän apparelijuttuja ja näin. Yes. Ja missä porukassa ja missä, siis nämä mestat, uudet mestat ja kaikki mun kanavan katsojat tietää teidät kumminkin, niin mä en tarvitse teitä ihan kauheasti selitellä tässä, mutta että miten tää on kehittynyt, nyt teillä on tää buugi, mitä tapahtuu niinku seuraavaksi, mikä on seuraava goal? Erittäin hyvä kysymys. Kyllä siis, joo, meillä on ajatuksia silleen, että tähän on helppo ottaa plus 100 autoa lisää, mikä paljastui tässä järjestäessä. Niin. Että haluatte kasvaa vielä ja tässä pystyy kasvaa. Ja... Kyllä. Mä sanoisin ehkä, että meillä on se hyvin uniikki tilanne, että meillä on tämmöiset omat tilat, missä me voidaan tehdä päivätöitä, mutta sitten tehdä myös näitä tapahtumia. Ja se, että me varmaan pyritään löytämään jatkossa erilaisia tapoja tuoda harrastajia yhteen. Että se on se meidän niin juttu. Nyt tehtiin erilainen setti. Eli oli tämmöinen niin kuin valokuvagalleria ja pieni sisänäyttely ja sitten oli miitti, mikä oli ihan siis kaikille harrastaja-autoille ihan täysin avoin. Yes. Ja se toimi tosi hienosti. Jengi antoi hyvin palautetta. Kyllä. Että oli siistin erilainen juttu taas. Mä luulen, että se meidän juttu on niin kuin vähän jätytävää rikkoa sitä kaavaa, että miten autoharrastusta voi tehdä. Yes. Ja just loppupeleissä se on jälleen kerran sitä, että hemmetin hienoa nähdä hyviä tyyppejä. Laitetaan kohta varmaan tääkin tapahtuma pulkkaan. Kyllä. Pikkuhiljaa ruvetaan paketoimaan. Kello on kohta 9 ja mäkin jatkan sitten matkaa Porvooseen. Suvereenia, kiitoksia. Kiitos. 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 Näin lähdin siis kohti Porvoota ja niin kuin Antti ja Niko tuossa äsken sanoi, niin aikamoinen fiilis on. Tuossakin tapahtumassa nyt äsken niin tapasin todella paljon kavereita, autoharrastajia ja vitsi, kaikki on hymyssä suin. Kaikki on odottanut, että koronarajoitukset ja muut nyt sitten väistyy ja on mahdollista taas fiilistellä näitä autotapahtumia. En muistanutkaan, kuinka hauskaa tää on. Tällaisia päiviä enemmän. Tää on niin rakkaudesta lajia ja kaikki me, jotka järjestetään tapahtumia, niin sama polte, sama fiilis, miksi me näitä tehdään. Kiitos vielä kerran sekä MLV:lle että CDLC:lle, joka teki tästä mun päivästä tosi makeen. Ja kiitos myös katsojille. Nähdään taas ensi jaksossa ja morjens.